Joo, tervaa. Se olisi nyt isän mieltä tästä pientä rockista taas tehdään. Ei pitkä aikaa tehnyt mitään ruokaa, mutta tehdään nyt. Tosin ei tämä nyt tehdä ihan alusta alkaen. Tämä on valmista tavaraa. Tuossa on Krita herku pizza, tässä nyt sitten supersentti pizza. Kinkku meatwursti. Mutta mehän ei toimesta, me vähän viritetään tätä. Saadaan vähän parempaa tästä. Ja tonne. Sitten nostettiin tänään oli tää vuoden niin sanotusti jännipäivä tänään. Ei, se ei oo verottaja. Ei oo verottajan päivä, ei oo sen takia enää jännin, koska niin kun se pääsee, koska tahansa katsoa omia verojuttuja, ei siellä pysty heti reagoimaan. Niin. Ennen oli silleen, että sun piti odottaa sitä ihan helvetin kauan ja sit jännittää sitä, mutta se on se jännäpäivä on just menossa tuo katsastus. Auto meni kuitenkin heittämällä lävitte. En mä odottanut silleen, että siellä olisi ollut mitään, paitsi tietysti noi iskarit ja jarrut. Jarrut oli ihan hyvät ja oli ihan sallituissa. Iskarit rupee olemaan, mutta menee vielä lävitte. Kyllä se siitä. Samassa paikassa. Sen kunniaksi kannattaa käydä Tammistossa. Joo, Tammisto City Market. Siellä alkaa muuten remppa pikkuhiljaa olla valmis. Menkää ihmeessä käymään varsinkin ryyppyosastolla. Meidän siellä on se olutosasto vain vertaa. Ne on senkin laittanut ihan uusiksi. Ja löytyy vaikka mitä. Laitetaan tähän vähän Tex-Mex juustorastosta valiota. Eikä mitään, onko tämä minkä makusta tämä? Tämä on hyvä. Ei tule koskaan. Tässä tulee vähän semmonen tuplajuustoviritys. Noin. Mä näytän perhoa pepperoni, mut ei se mitään. Saa kyllä sieltä löytyy tuommoista villiseen kinkkua. Vähän tyyristähän tää oli. Kyllä se nyt kerroksii kaikille maksaa. Ei muuta kuin vähän sitä tuohon noin. Minkäs maku tää on? Tää on helvetti hyvä tää Sifuotskissi. Hyviä tuotteita. Tää on käydä siellä paikan päällä vanhalla talvitiellä. Sillähän se on se paikka. Käydä sieltä. Ihan ostamassa jotain. Voisi siinä saada vähän halvemmalle jotain. Joo. Vappu lähestyy kovaa vauhtia Juman kautta ja minkä mä oon mun tuolla se on se tukkupullo nimenomaan. Sana Simaa. Isot jäykkäpullot hyötykäyttöön. Ja panna sinne terästetään sitä vähän viskillä. Viskillä oikein. Teerenpelin kaski tätä on vielä. Ei tarvi varmaan paljon laittaa. Me laitetaan semmoista hyvää. Mä olisin ottanut jalluukin siihen, mutta se on loppu, enkä ne viitti sen takia lähtee ostamaan uutta. No sit mä kävin tämmöistä nappaamassa. Ananaslikööriä 15 volttia. Semmoinen lähelle 10 euroa. Näytäisi nyt tarkemmin näette noin. Ja tämmönen pullo. Ei nyt mitään semmoista aika makeeta. Mutta Lantringiksihan toi on nimenomaan tarkoitettu, että täällä mulla on jo kattilassa tätä Simaa. Dansukkerin ohjolla tehty siinä. Ja nyt pitäisi vaan sit toi Sima tosta nyt sitten vaan pullottaa. Elikkä kokeillaan ensin nyt se sekoituksena se, että katsotaan tuohon pieneen määrään, että miten me saadaan, jos me laitetaan 4 senttiä Toki mä laitan tätä tietysti enemmän nyt. Mä otan tähän ryyppylasin verran, niin mä otan vaan tähän pienen määrän. Noin. Sitten me tosta Simaa. Pannaan se tolleen
kivasti tuohon pohjalle. Niin. Ja sitten me otetaan vielä 4 senttiä tuota kaskiviskiä. Olisin laittanut rommiakin. Juu. On vaan perkun rommin hinta on noussut niin jumalattomasti, että mistä liian tullut. Sitten lonkerosottihan olisi kans varmaan ihan kiva se sitruunamaku, mutta perkele se on niin kova hintasta. 20. Mitenkään tää? Kyllä tää simmaksi tunnistaa vielä. Tähän antaa helvetin hyvän aromin saakin. Tähän mä ehdottomasti panon tuotekehitykseen. No niin. Joo. Kyllähän me tän laitetaan tästä kohilleen. Sitten vaan pullo täyteen, pannaan toinen satsi tulemaan siinä ja sitten laitetaan jääkaappiin ja sinne sitten rusinoita löytyy. Ei ole loppu, just ostettiin, niin laitetaan ne sitten sitä ohilleen. Pannaan tässä välissä poikki ja sitten seuraavana esittelyssä vappujuomathan kannattaa hankkia hyvissä ajoin, ettei jää ilman. Ja itse tilasin jo muutama viikko reilusti etukäteen ja maanantaina kävin hakemassa, niin seuraavana esittely niistä sitten, että täältä pohjalta.